Mun ammale Rauna Tyri Henriksen. Ja mun on servekotteraadi Jodi Hedji. Ja servekotteraadi parakui, tässä kulla laahka. Tälle laahka kirkkoordnis laahka. Täällä on kyllä tälle kirkkoordning för den norske kirken. Ja loppe täytyy raadi parakulle, että ni får maasumi täitä asia. Mutta outti ristallas ääliima suhkanissa. Ja tälle äärenaamatsta, että ihmillä saa saaret niitä vo. Puhtii että jovo palvelus ja maanaide ja nuorade oahpahus. Tielle okta oassin, niin joidja loppudan laakas. Ja mun jutsan tämän, että tällä opa tolvalasko norkkas ledakka laahka. Millä määrin tämän, että me kirjahkus kalka taahpahuvat ja ahti kirjahkuu kalkaan lääkit. Ja tässä tietysti täipparkkui toimahämä, tätä tarvitsee voi parikita. Mutta kirjahkuu vuodu tahkal vuolakaan piippalissa. Jeesus oahpäi jätsäs mahtaa jätside. Että mikalkaan taahpahuvat. Ja mun loukaan tämän teosta piippalissa. Tälle piippalissa, tälle Matteus evankeliumissa. Kuoktelukin kaupsaa kapittelissa. Jeesus selki mahtaa jätside. Munjelle adtojuvun pofaa mu almis ja äänämä alde. Vuolikketan tihte ja tahke puhalamukit mu mahtaa jätsin. Kaastasehke siin ahti ja partni ja passi voina nammi. Ja oahpahehke siin tuollat puhat, vai mullan kohtsun tiin tuollat. Ja mullan teikkun puhpäivit, kitta maailmi loahparatsai. Ja tiedällä vuodu servekotteraadi parkkus. Ja tämän tihteellä mun luuntulas on, ne muisteli muhtinoasi kirkkuun toimain. Mä lähdin leemas. Tanjakis koktetuva koftis. Ja lohpas tai muuta saani koktetuva kolma pirraamaittain. Mutta jahkille alkikoi nuota kuruna jolkkalusa tehdä raadjuusa tällekin lodjuvun. Ja leikki lämmösen kuksaikki ja hehten ihmilpalvelussa ja kirkkoles toimit mankkalakkeen. Mutta tännekin me pääsemme koittaa palatsa tuolla ihmilpalvelusaitte. Ja olo mu pessäfas tjohkanit hautaademiä ja äärää tjohkanemia. Nuot ei tarpeeksi naamai rekistreri ja kielä ei passaat hirmuisia potiakkarit. No tällä ei huipuode. Ja taholla jäkin mannu. Tännekin halkki taapalas vuukin. Niin sekin ihmilpalvelusat. Ja aipas lohpas oleekin maanu, te luopaimin suhkan pahpa. Se on varkaan oktombron jälkeen kirkkus, tjala saamikielet. Ja tälle luopaimme kirkkotulka, se on päännehekin parakan. Ja mun kiihtää sukno tämän puoli palvelussa auttas maissoi läpä tahkan kirkkus, kuksaikki. Mutta tällä aalo nuo, kun muhtin luohpa ja häihtää virkkis, te pohtaa satsai olmus. Ja min servekottis lämmäs huilihku, että milloin saalle pohtantat puoles pahpat. Ja tälle mun aivilta pensioneeriuvon pahpat. Ja sille tahkaan palvelussa läpi min luhte. Ja tämä millä hui puolre, takar pahpaimmalle vähän puolella säppu tälle laata toute min liturgiaamaim ja etappe min servekottis. Ja tämä maht vähän saamekielä, tämä maht kun lohkaa saamekielillä lohkusit. Ja tämän liturgiaamikirjahkus anno jovo. Ja tämä maht tulkain saaren niitä. Tahilla mä ei nu tihtelestä, för harjani tasanai. Ja mun jutsan tänä tälle millä aara, kun saatte millu saa palveleji teikka tuottari. Vai kirkkolas palvelu saa saat toimahuvut. Ja kun kähtsää kun maailmista, tälle tietysti Ukrainas sohti juotseli. Tanjakki, Russia fallehi Ukraina. Ja ta puhti teko takka seunes aikki olomot, shadde pahtari ruftus, tai ruftu pillohuvet. Ja ta shadda niin, teko torvolas vuotta, ta jauhka.
Ja sohtille ju läihkä. Ja mun jutsan takaa diilis, mi vertet torvaasti himme lähtsai. Ja suus rohkaadalla, että se on lyhti puhkai mieltä, käh killait. Puhkai mieltä käh pallet, käh massa ruoftu ja shadde huolikin fakstaka. Ja kuoddi visomilää. No, että vähki, että verti ihmilis pohti. No, mulla ei ole lohpaadus piippalissa. Ja det fast muhtiin toima, min särve kottissa. Tälle lohpa kähtsen kuoktetuha kuoktelukin ofta. Just det outolis kun tämä jälkeen. Det mjötsimet fast den fasta katikeita, det är särvekodde pedagoga. Ja tälle niakolle fasta olmusvirkis, det sahtamait fallat toimait särvekottissa. Ta konfirmanta oahpus, ta kalle tjadahuvun, taapalasi. Det är juhkiakin tjadahuvun. Mutta kun missä fasta olmusvirkis, tälle missä lämmäs veijulus fast falla kohteit piippaltiimmuit oktobra jahkassa tjädä. Tällä aina nuot nikal tiehtivät, että särvekotis skenke oktobra jahkassa tjädä piippala. Tanda. Ja tämän oktovuodesta tuolla min särvekotipedagoga tjoakkaneemit oktobra jahkassa tjädä. Si oahpahuvuit piippalis ohtsat, piippala keävähit ja tautat ei piippala kiedit ja mahti lohkaa piippala. Piippalle serralakan genre ja tämän tarpsamai ohpa lohkaat, harjani lohkaat. Ja tällä takkar annollas mahtuu mai olmus tarpasa ällimä tjada. Ja hui puolrekolle ohpantan tässä tjisältä konfirmanta det mahtaa jotain piippali. Ja tälle nuppe toivamai mun naamuhan tällä takkar min särvekottis lämmösen outal. Ja tälle teivä me jäljahkassa tjee. Min katikeita, det är särvekotipedagoga koulutetaan krölleträff. Det är krölleteivä lämmi. Ja tälle kirkkoinen skenkin jäljahkassa tjee min kirkkokirje, tälle saamikilli ja tarkilli. Ja tämän oktovuodesta ollut jo teivä lämmäs maanapeste. Ohpa muhtiin piippalmuihtelusa ja ohpas nuvateko kirkkui. Ja mun mielestä hui illulahti, kun nuora vanhemmat, kenne maanat, että haalivit, että siinä maanat pohti kirkkui, teitä faalalta käymään missä läht. Ja ohpas nuvat teine laakin piippalmuihtelusaje. Ja mun juttu sen tänä, että tällä on mun oskulpe vaimus, kun haalivit kirkkui maanait ohpas nuhtit. Ja tämä kiihtuus, kun ihmili, nuola ei houtalla solmuta, että ihmiltä raukkaa olomoi suriikkasis. No, ei olmuskalka olomoi kiihteli, mutta ihmillä. Ja te namuhan takaa diakonia toimei pirra. Missä lämmäsän diakona, opa maanka jäki jo, mutta hän jäki luopaimista diakona. Pareikki kuhtelei palvelusas ja sonne lämmäsän kausi jäki kirkkus. Ja huijolu kiihtu suunnia, kun oli nukuhka lämmäsän särvekotti palvelusas. Ja särvekottille täällä on jäki oddaa diakona. Se on alkki kun tjautsa päällä. Ja mun tohtor hui kiihtäväs vuoda, kun nuora olemut. Se kirkkolas virkkiä. Ja mun jutsana tälle ihmilkin raukkaa olemut kirkkolas palvelussi. Tätä antaa mahte määrä rohki. Lokai muina tälle, niin tällä muina huomaadi, kun teivälpä markassa. Just te lohpakähtsän ohsulutjuodi ohsilogi. Tällä on iäsli särvekotteraadis. Ja tällä lohka muina, että olmushadda fuomaasitan, että tälle ihmelähtsi kisaatte olmu kirkkolas parakui. Aina olmus toutaa, kun hui raadehisvuoda ja torvohisvuoda, kun muhtin luohpaa, erinomaisesti kirkkolas virkkin. No muuta alkalakaa, kun tuo ja tuo luohpaa virkkis, muuta kalakaa. Mutta antamatta määrä lohkadan, että tjai huvvo, oddaisit ja oddaisit, että tätä pohta raadi, tälle kun kalka pohti ja tälle ihmillä stivri jummi. Mitä niitä tiedä?
Ja tänne mun juthalan, että milmi pajasta olla kirahku. Ja kirahku tällä särvekotti. Ta heille tiihto olomut, mä pajasta ole kirahku. Ta heille ta olomut, mä virkkin, vaikka ta olomut annoit. Ja tietysti virkkin annoi olomut. Ja nu lääkikö missä ta diakonia parikin kirahkus, tälle missä veijolas. Fallat takkar palvelussa, mä jää sahte falla, kun ille tämän virkki solmus. Ja te lääke nu, että muotte maano, kun minä otan diakonia parikille parakan, tätä le tuolla takkar rapas kirahkuit, takkar tiihto märkä päivi hokta vuodessa. Ja pouten olemme puhuttu tohko rapas kirahkui, ja koutsuva rapas kirahku. Tai millä palvelussa, mä haluan tjohkani tohko ja laulut. Ja outolas juoblehte diakonia parikki laakiri rapaskirahku, laulun pottu kirahkus, kun sa pouti olemme puhti laulu joulasalmit. Topplimme organista, farus ja olemme laulu. Ja horon nuo olemme hui puolta puhti kirahkui, joakkani tohko ja oftas eräikon laulut. Tässä takkar passi pottu. Kun salmei pokte, det minä ajattelin voinnalla spiannu. Salmei sistoalu pokte. Ja tämä ei meillä voina, minä tuitjo olomosiste. Ja olemme vaimus, kun olemme luihkaa pääljiä meillä saanai, niin mun jutsen. Ja muhti meittälle huipuolelle johkani kirahkui laulut. Ja muhti meittälle fast huipuolelle taapalle pahpa kirahku. Millä hieskuuden laakanat. Vaikka millä minä puhkaisi siivinen. Tällä hieskuuden haassin, mä mikki teko tämän puoli voinnalla spiannu. Mutta tällä okta tinkami, missä okta saisi puhkain. Ja tällä namalla sitä, että mitä arpasi särve vuoda. Mitä arpasi teivät, herra olomykon. Herra ristalas olomykon. Ja teivät, että millä palvelusas, salma laulumis, maanaa kaastas, tehdistaasjäämis. Konfirmaationa millä palvelusain hautaa ja ära takia tjoagganeemin. Mä tahpahu Jeesusa nammi. Ja mun juttasen. Ja tänä aamuhan tämän historiallista tahpausa, niin koska maatse sioni. Arra tjauhtsa, teille historiallista tahpaus maatses. Maatse puolessa kirkko äänämissä. Pisma ulav öikar podi tohko ja vihahi timppar viisoja. Maatse siona, millä palvelusa vaste. Tietysti että maatse siona planen parkku taakkallekke jorran jo särvikotteraadista lakapoi lokennan jäki. Ja kun te pohdin johtui, tällä ei nuo kuitenkin kilisilju, tällä huksennan viesu ja rahkadan kupia, tämän timpparkirkkus. Ja tälle hukse jo voi tjejomplosuodi koktelokin oftas. Historiakirjata muisteli tiedä, että tällä missionäärä Thomas von Westen, kun te laakiti tänne laakin, että maatsesi on sekin jo voi, tämän malja lahkaa, tämän vuodessa malja lahkaa. Mutta liiankin koonaakaan saa kohtsun tälle tänäikki, tai kohtsui huksekirkkuit. Ja nuote sattai. Ja on elämis, teko seammalaakaan vistaistoppe, historiallis visti maatse vuodessa kirkkoja nimissä. Ja tämä kilisin jo huolta. Juhanas lähettää. Tällä minä toimme hiitä nonnas timppari visti tsekki, mutta ei edes mä toppas nihkimme, mutta tuossa leikki tietysti mä vähkit. Ja mä ei leikki erät. Mä leikki mieltä tämän parkkuus. Muhto tämä Juhanas laukai tälle laata maatse sion. Tälle oinnulas ossi kirkkohistoriassa ja tänne tälle tehallas. Ja maatsi kirkkopalava, taalas kirkkopalava, Karinille sante ante. Jos on meillä myös kirkkoverta outa. Se on lokaidana me illuli täällä, kun maatsi siona historiaa pokte. Peessä ollaan puolivat ohpasnuvat kirkkohistoriaa. Ja mun saavan varata timpparviisos. Sattasi puhdessa siunatussaan maatsi olmoje. Ja puhkaja eräide, kähtoppe teivadit, Jeesusan nammi. Ja mun haalian vielä namuhasti tänä, että
sihke maases ja koutakäinnös lähe Oulu olo, mutta kare ehtuu tahtalas parenkit, kelle parakan ja parenke hain. No kirkkolas toimat. Sahte tahpahva, nuuku ruoftuu kaastat, rohkospottut, taka privaata rihpa ja kistukuoras rohkosi he takkara, missä takara olo, holu kätei sahte toima ja täällä uipuori, mili kiihtuu tämän uutessa. Ja jutsimeltän kuoktetuva kuoktelukin kolmaa pirraa, tatsa muotte saani. Tietysti minä tiedä ihtaispäiviä pirraa maitikin. Mutta minä vertkö ehkä plaaneit pitsät. Nuhan olmus lää. Ja minä plaana särvekottilaadi päälliselle toimii, tai parkkoi mä kuulle mikkiä. Ja okta plaana, millä pidson pohti jahkai. Tälle kirkkovalka, tälle opanorkkas. Ja tätä puhuva sama aikki, kun suhkan valka tjaksamaanu. Oktum lokapäiviä. Ja tuon soihtataan jutsitan, että ei munkaan laavi kirkkovalkan jienastit. Ei mun tiedämä kirkkoparakalla hioro kuulemme munne. Just on juttas, että ille nuutee haalas kirkkovalkkaita osalastit. Te sidaan tusmiahta veel okte. Vuomaasmatan. A puomi parako juvomin pirrasis. Lähtää skoulas, studenta ällimis, parkkus tai kirkkus. Viso määridovo politiikkallis määräadu sai pokte. Nuuda lähtää demokratia. Olo hienastit. Ja tämän lahkaille mieltä määridämme. Ifall konkreetta asis määridämme. Nuuko makskalka, kun täällä polttu muhtakanut avja vai ei. Mutta tämän määridä, kuinka kuului stivri jubbo. Outa märkä teette kirkku. Ja meitä ei erää toimus servolla kanssa. Nuo mun autsuhan tuu serva kirkkolas valkkaje. Vai ton ollaan suhtaat eja servekotti outtas vastausa. I servekotti mus servolla outtas vastausa. Ja servatan tasa, että torjuu demokratia. Tuu jännä saattaa määriäkin tasa käväljuvui servekottiraadai. Ja kuului kirkkuun testivri juvu. Ja kun jo huumen valkkaispirra ja tämän demokratian ammuihin, teillä väl muotta aashima kuske just tasa, että demokratia min riikas. Ja te olo aala mulle määrin, kuule kuului riikas tivri jubbu. Tälle nuo kuoktelukin kolmas. Tälle kolmalla jäki vassan tanrais, kun saami alkupäivä muhtsan aavoluvui. Tälle ohtsamutsuoli ohtelikin kolmas. Outaltaan tei kaudan almulas päiviä saami alkukin. Muhtima tällä rahtsaan politiikkalasta vai lähpäiviä aavoluvu. Takkaraashit ei puolella satsai, iäsaltiset, tai joutiferte parakat. Ja tällä nuppeta ahpuus tehe märkäpäiviä, mille mä saamoin alpoka outaa nämäi puolella. Tällä vähät kuoktelukin kolmas, le kuoktelukin aiki vassan tanrais. Kun kuovamaan no kuulahpäivi, läsältän almolis leukenpäivi norkkaas. Kalta läsoma, kun saami leuka lipada, leukastavras. Ja almolis leukenpäivi. Tällä muistuossa saami alko me kaula norkkaas se kuokta almoka. Tiedällä demokratia puolussa. Ja oda jahki laussa tuohkin. Mun haljan lohka muotte versa odajakin salmas. Lehkosta min rohkostaan odaja. Tällä salamikiljis. Odapäivä salama. Salman ummalle juoli kuhtum lohkai. Ja mun lohkaan taas muotte versa. Tällä hui puhude rohkosmikkiä. Riimme puohkain iluin laulut. Ällin herrai kiihtosa. Riimmos johonkin juoftsa mainut, aavujienain ihmillä. Kiihtossuu, kun taassaji son min tervan pisuhi. No suus mii kiihtalusain, odda jahkai. Valte suotjalusa huollai, äänän konakasamet. Vai suu volte mi raafis ällit, läge iesmin ahtsamet. Läge läskait torvun iest, suotjal ain puhorapasit, vaivvaatsi ja heedalatsait,
Tifte luhtaat vähki veitsat. Tifte raafas soivanastit, patja olemaan seitteinis. Tifte laadis kieda kahtet, merra olemaan taaloinis. Faatmaas miin tusallasat, krumnital taanjaggi mait, armoin, nuuko mannanjaggi. Kuulamiin o raahkis herra. Puerre olla jahki.